Tämä on Viini TV, Suomen kognitiivisesti rajoittunut viinimedia. Menossa mukaan Arto Viinipiru Koskelo, Evil Chances sekä Ilkka Suomen viiniskenen White Trash Sire. Joulut ohi, sammutko lumihankkeen, mitä uusi vuosi on? Töölön selviämisasema auki uutena vuotena? Joo, ammuttiin raketeilla päin näkömään, että mikä siinä uutena vuotena kaikki aina tähtää mua. Mullakin lähti parta. Hei tissiposki. Podcastaan käytiin tipaton tammikuu, kuten asiaan vaan kuuluu, eli vinkkuu pöytään. Oikein, mitä sulla on? Tää on Hillingerin Grüner Veltliner, ja tää lähtee Alkosta 12.49 tilausvalikoimasta. Ja jos sä olit pienen luennon, niin annan pikkusen näytteen laajasti tietovalikoimasta. Grüner Veltliner Itävallan viljelyrypäle 30% kaikista istutetuista köynnyksistä on Grüneri, eli eräänlainen kuningasrypäle. Hillinger, iso tuottaja, tekee kaikkea halvasta, tosi kalliiseen ja arvostettuun. 850,000 pulloa vuodessa, puolet punkkuu, puolet valkosta, stop. Se on varmaan hirvein hetki, mitä mä oon viettänyt sun kanssa Viini TV-historiaa. Tuossa on varmaan eniten niinku tietoa, mitä meitä tuli koko viime vuotena. Plus, me on nähty kahteen viikkoon ja heti tällaista. Joo, mukavasti näyttää kuplivan. Joo, kupliva Grüner. Mikä siinä on meininki? Katso sitä. Joo. Näissä on välillä tietysti semmoista pientä outoa hapokkuutta näissä Grünerissä. Muistatko, kun oltiin Itävallassa, niin maisteltiin, niin tulee aina väli vasta. Hei, oliko tämä se aavistuksen erikoinen viinintekijä, mikä tavattiin? Joo, tämä Leo Hillinger on siis antanut nimensä tälle lafkalle, mutta heillä on monta viinintekijää sen takia, että tuotanto on sen verran iso. Yksi niistä on Edgar, mainio mies, joka soittaa rockikeikkoja, soittaa rumpuja, mutta omien sanojensa mukaan ei muista yhdestäkään keikasta yhtään mitään. Syystä. Voitte itse päätellä, mistä se johtuu. Tiedätkö, tästä tulee taas tämä sulfuripommi. Mä oon yleensä aika herkkä sille, haistan tuon sulfurin tuolta, niin mun mielestä tulee jotenkin tuolta takavasemmalta. Sitten tässä on myös semmoista grünereille suht yleistä, semmoista niin kuin vähän valkohomejuustumaista aromia. Oho. Onko sun siis tipaton vai eikö sun ole? Sorry. Mä sanon, että aika tyypillinen grüneri, tosi jyrttinen. Aika paljon tuommoista aromeja piisaa. Siis mun mielestä tämä on enemmän just niinku yrttisessä päädyssä, kun monesti ne on semmoista lipsipäärynä meininkiä, niin tämä on enemmänkin tämmöistä niinku ruohon. Tämä ei ole niin kypsä, tässä ei ole mitään trooppista. Tämä mennään niinku aika pitkälti jotain rosmariinia, timjamityylistä, vahvaa yrttisyyttä ja kirpeätä vihreät omena. Okei, mitäs peukkumaailmassa voisi kokeilla peukkuja antaa taas? Kolmannella. Yksi. Hei. Pistä alas. Mä pistän alas, koska mun mielestä tässä tuoksussa mulla tulee se sulfuri liikaa. Plus mä pelotti se temppu, minkä sä äsken teki tossa. Tää. Siellä on vähän. Kyllä siellä pikkasen jotain actionia on. Katso. Kyllä vähän jännittää. Ei näin. Oliko sulla vielä jotain? Korkkikin. Mennään eteenpäin vaan. Hypätäänkö eteenpäin? Ja nyt meillä on oikeasti tämmönen mielenkiintoinen viini Etelä-Afrikassa. Nederburg Private Bin, mutta tää on silleen spessuta, että ei löydy Alkosta edes tilausvalikoimasta. Tää vähän spesiaali. Vähän kerrankin. Tää on hyvä vuosi aloittaa tämmöisellä. Niin tää on tehty Nederburgin auctioneet, eli tää on tämmöstä niitä huutokauppaa varten. Late Harvest, Nobel Late Harvest, eli tää pitäisi olla jotain. Eli onko se makea? Tää on varmaan todennäköisesti makea. Mutta se, mun mielestä se on Etelä-Afrikassa, mä en tiedä, ootko sä maistanut jotain jalohome. Viineä aikaisemmin. Mun mielestä itse hirveästi tuu. Siis jalohomehan vaatii aika spesifin kasvuympäristön. Se vaatii kosteutta, joka tulee tiettynä vuorokauden aikaa. Eli sitä on oikeasti aika vaikea valmistaa. Maailmassa on vain muutama paikka, missä pystytään joka vuosi valmistamaan jalohometta. Bordeaussa, Itävallassa ja parissa muussa paikassa. Eli tämä on varmaan semmoinen tietysti spesialiteetti, että ne on yhtäkkiä huomannut, että tänä vuonna 2002 meillä onkin botrytystä eli jalohomeisiin rypäleitä. Tehdään siitä jalohomeinen jälkeen viini. Tämä on vaan veikkaus. Siis makeitahan viineen siellä on. Itse asiassa monet eteläafrikkalaiset väittää, että ne on keksinyt portviinin. Okei. Terkut vaan Portugaliin. Mutta tämä oli niinku late harvest, eli tämä pääasiallisesti tehty ikään kuin ylikypsistä rypäleistä, jolloin se sokeri todennäköisesti tulee pääasiallisesti siitä valmistustavasta, mutta sitten vähän messissä botrytistä. Joo, ja Chenin Blanc oli tosiaan rypäleille laike. Pistääs nokkaa. Huhhuh. Aika huikea. Hyvin tokajimainen tuoksu. Eli se sanomassa, että niinku siellä on semmoista tiettyä konsentroitunutta aprikoosi. Aprikoosipommi! Muistat sä? Muistan. Hyviä aikoja, good times. Mitäs viiniasiantuntija sanoo? Mä tykkään tästä ihan pirusti.
Mä pelkäsin, että tässä ei ole tarpeeksi hapokkuutta kestämään tota runsasta sokeria ja viskositeettia, mikä se tuo paletille, mutta tää on niinku nappiosuma. Hyvä hapokkuus tää on saanut myös tähän, mikä aika yllätys, koska Etelä-Afrikka on aika kuuma. Mä just sanoin, että hyvä hapokkuus. Niin, mutta kuuntelisit joskus. Harvemmin vaan kuuntelit. Tää ei oo kuin jos muuta. Joo, kyllä muutakin. Harmi, että tätä ei ole lisää. Harmi, että teistä ei kukaan voi tätä saada mistään. Että joskus se on vaan tämmönen, että asiantuntija olemme mennä kaikkiaan. Hieromis suolaa haavoja. Hei, mulla on vielä viimeisenä yksi tämmönen kieliposkessa spesialitee. Tieteellinen testi. Vedän ensinnäkin toi myssy päähän. Okay. Siis tää on myssy, joka me ollaan saatu maahan tuojalta. Ja siis meillähän ei mitään niinku juonnollisten etiikkaa näissä muutenkaan. Ei sitä paitsi. Me käytetään kaikki, mikä me saadaan. Me vedetään possusta, saparaa ja kärsäkin. No niin, mainospipo päässä. Meillä on tosiaan tästä Hobnob Chardonnay, joka alkosta lähtee. Miksi mikä tästä tekee erikoisia on se, että on ihan umpi jäässä. Mä otetaan hetken nyt sulatellut, että siellä on, niin kuin näkyy, että siellä on vähän tuota jäätä. Okay. Mut sit siellä on vähän tuota nestettäkin. Niin nyt sä saat testata ja niin, että muuttuuko niin. Se, jos on kerran jäädytetty ja kerran sulatettu ja jotain siitä. Että onko täällä mitään tulevaisuutta täällä mun jääviinillä. Se on jääviinistä. Sä oot vähän kirjaimellisesti. Mä otan uudestaan tosta. Mistä enää on? Nyt se riittää. Kun tossa oli toi erikoisen, tuo jätti aika hyvän hajun. Tää tulee kuuma, sori. Ville muuten oli aikamoinen vempeli uutena vuotena. Roikku kattokruunus. Roikku kattokruunus kasseista. Mitäs sanot tästä? Mun mielestä tää niinku... No siis tää on hyvin kylmä. Todella kylmä. Mut omituista kyllä. Tästä on selvästi kadonnut jotain. Mutta semmoinen vahva ananaksen ja tammen kombinaatio, mikä tässä viinissä ominaista, niin se tulee kyllä läpi edelleen. Jos tässä pitäisi jotain yhteenvetoa sanoa, niin jos teille nyt sattuu jäätymään pullo, joku tämmöinen 8-aikien pöytäviini, niin ei sitä tarvii roskiin heittää. Onko tää sun viipiru vielä? Mä nyt en ihan välttämättä menisi tolle linjalle, mutta joo. Miksei? Siis tää on Siis sähän tää juo. Aromikas. Mun mielestä toi tammi tulee aika hyvin läpi tuolta nyt, kun se hedelmä on hävinnyt kaiken ton jään jälkeen pois, mutta en mä tiedä. Kyllä Hobnob. Pipo päässä tai ei, niin... Hei, missä se Pipo? Se on tuolla Villen päässä. Noin. Pieleen meni tääkin jakso. Palataan asiaan taas ensi kerralla lisää. Yes. Samaa shaibaa. All right, moro. Moi.